Juha on tullut Alaniaan työmatkalle. Ennen päivän töitä hän nauttii aamiaisen paikallisen ystävänsä Sarin kanssa Tepen vuoristokylässä. Täällä on tämmöinen ihana kyläravintola, missä on paikan paras aamiainen. Tänne on pakko tulla vähintään kerran loman aikana. Monet sulla alkaa se keikka? Se on 8:00 alkaa illan ohjelmat. 8:30 ja 9:00 välillä varmaan mun osuus. Aha. Mä oon Teneriffalla käynyt paljon esiintymässä. Ja nyt sitten keväällä tuli mieleen, että no mites toi Alania. Että otin yhteyttä Kippisravintolaan ja Pian kanssa sit sovittiin parista keikasta. Tänään on keikka ja sitten on torstaina keikka. Me laittoi jotain turkkilaista tanssiesitystä ja napatanssia ennen sitä mun osuutta. Joo. Että ne alkaa 8:00. Mut se on tosi hyvä, koska ihmiset on kerinnyt jo illallisen melkein syödä. Ja kivempi esiintyä, kun ihmiset ei syö. Totta kai. Niin. Ja sitten tavallaan niin kuin... Kyllä minussa silmän ruokaa riittää. Voi veikkoset. Ilman illallislautasta. No melkein. Juha esiintyy tänään illalla Kippiksessä. Hän haluaa varmistaa, että tekniikan puolesta kaikki toimii. Ainut tietysti, mikä pitää aina kysellä keikkapaikkojen suhteen, että riittääkö salissa korkeus. Että kun on 2 metriä pitkä, ilman mitään sitten korvokengän perukeilla 2.15, 2.20 lähentelee, niin se täytyy aina tarkistaa, että riittääkö paikan korkeus. Itse esitys menee vanhalta konkarilta jo rutiinilla. Viime vuonna oli 30-vuotistaiteilija juhlattua Yötsinoinnissa. No kyllä miellyttävintä tietysti olisi se, että pieni kippispaari tulisi niin täyteen, että siellä puolet ihmistä joutuu seisoon, ettei niitä istuvaa paikkoja. Kerro vaan mulle, mitä sä haluat, mitä mä voin tehdä. Pukuhuone tietysti sisustetaan valkoisella kaninkarvalla ja pelkästään vaaleanpunasta juotavaa. Ja... Mä oon niin helppo. Okei, nähdään. Joo, moi moi. Moi moi. Juha valmistautuu esityksensä Kippiksessä. Ensin hänen on muuntauduttava megapaulaksi. Tästä se täytyy aloittaa. Parta pitää saada pois ennen meikkiä. Hän on esiintynyt drag-artistina ensimmäisen kerran vuonna 1979. Tuolloin laji oli varsin uusi Suomessa. Ihmiset piti outona asiana tätä. Mutta ei siinä mitään negatiivista kuitenkaan. Se oli vaan niin kuin semmoista hämmentynyttä ja uutta. Tuossa 5 vuotta sitten, kun tilattiin keikoille, ja mä kerroin sitten näitä hahmoja, mitä siellä on, Anitaa, Kikkaa, Johanna Tukiaista, niin sanottiin, että ei, että kyllä pelkkä Paula riittää. Että siitä yhdestä hahmosta tuli niin suosittu, että sille piti tehdä oma show. Meillä on ehkä toi kasvojen luusto aika paljon samanlainen. Kasvojen luustohan ei välttämättä näy ainakaan tämmöisellä pyöreänaamaisella ennen kuin meikkaa. Elikkä sen kun tekee, niin se ehkä sitten muistuttaa aika paljon sitä Paulan meikkiä ja luustoa. Kyllä se lähti sieltä nuoruudesta, että jotenkin oli halua laulaa, tanssia, liikkua. Ja sitten miten se nyt sitten muodostui tähän, niin se oli vaan sattumien kauppa. Ja tässä pystyy niin kuin toteuttamaan vähän kaikkea. Ja se esiintyminen tietysti. Ja sitten kun tuli suosio ja näin, niin sitten sitä pystyi ruveta tekemään työkseen, niin eihän siinä sen kummempaa. Miksi kirvesmies on kirvesmies? Tykkää työstä ja siitä tulee vähän särvintä leivän päälle. Aika onnistunut. No, moi! Kylläpä näytät hyvälle. No, kiitos, ja sietääkin. Niin. Meikit on upeet. Kehtaa mennä esiin. Kehtaat. Toi on vaan yökättävää, kun sä saat tehdä sun noin hyvin. No, mutta ei sille voi... Ei niin, ammattinsa niin. Sä oot valinnut. Niin. Mega Paula! Juha alias Megapaula on tullut Kippikseen takaoven kautta, jotta häntä ei nähtäisi ennen showta. Hän ei tiedä vielä, onko hänen toiveensa täydestä salista toteutumassa. Se on kuulkaa nyt kohta lavalle mennä. Kaikille tervetuloa!
Ja nyt on bileet, yes! Kuka pelkää Paulaa? No katsotaan! Megapaulan esitys on edennyt enkoreen. Tätä yleisö on janonut. Hän tuli Norjasta asti katsomaan Megapaulaa. Kun ei siellä ole kuin niin pieniä ihmisiä, niin täytyy tulla tänne katsoa vähän näitä miehen kokoisia naisia, sanotaanko nyt sitten näin. Joo. Sydän on rakkaudella, kun mä oon niin vanha, niin mä en jaksa kirjoittaa. Mä oon niin nuori, kato, teinithän on niin laiskoja, ne tekee tommosia sydämiä, niin se on rakkaudella. Joo. Me ollaan kolmatta kertaa tänä vuonna Turkissa ja eka kertaa lähtiin Paulaa. Tämä oli huippu. Vähän ehkä äänisärkilaitteissa, mutta ei se mitään. Eihän se pidä niin täydellistä ollakaan kaikissa suhteissa. Paitsi minä tietysti. Oh.